Tervetuloa kaikki tähän webinaariin. Minun nimeni on Tuija Leino. Olen ylilääkäri THL:stä ja infektioepidemiologian dosentti koulutukseltani. Ja tässä on Simo-Pekka Vänskä. Hän on sovelletun matematiikan dosentti. Ja toisella puolella on Kari Auranen. Hän on biometrian dosentti ja tällä hetkellä tilastotieteen professori Turun yliopistossa. THL:ssä on aika pitkä traditio infektiotautien mallinnuksella. Me ollaan Karin kanssa aloitettu täällä semmoisessa akatemiarahoitteisessa Infemat-projektissa 90-luvun alussa. Ja sitten me on jatkettu erilaisten tautien parissa. Simo-Pekka on erityisesti kunnostautunut papilloomavirustautien ja sen sekä rokotusten että sitten tämän papilloomavirusinfektiosta johtuvan syövän mallintamisessa. Tämä webinaarin tarkoitus on kertoa tästä THL-mallinnuksesta. Se on hyvä tilaisuus. Me ollaan nyt saatu tämmöinen aika ihan, että me voidaan kertoa vähän yksityiskohtia sekä mallista ja taustoista ja parametriarvoista ja kaikesta mahdollisesta. Tässä webinaarissa ei keskitytä siihen, miten Suomen tästä lähtien käy. Eli se on sitten toinen aihe. Tässä lähinnä kerrotaan tästä mallista ja mallinnuksesta yleensä. Ja kysymyksiä voi meille lähettää ja me vastataan kaikkiin, mihin keritään. Ja lopuista tehdään sitten näitä usein kysyttyjä kysymyksiä verkkosivuille. Ja tämä webinaarin kesto on 1,5 tuntia ja katsotaan, jos me saadaan kaikki esitettyä siihen mennessä. Ja nyt me aloitetaan tämä varsinainen webinaari. No niin, tervetuloa minunkin puolestani. Olen Kari Auranen ja puhumme tässä Tuijan ja Simo-Pekan kanssa vuoron perään. Tässä meidän webinaarissa on 3 aihetta. Puhumme ensin tartuntojen leviämisen mallintamisesta ja erityisesti tämän koronavirustartunnan leviämisen mallintamisesta. Mitä tarkoittaa epidemiamalli ja minkälaisia parametreja tämän mallin rakentaminen ja sitten sen käyttäminen tarvitsevat. Parametreilla tarkoitetaan esimerkiksi sellaisia asioita kuin mikä on tyypillinen tartuttavuuden kesto ja vastaavia. Näistä puhutaan sitten kohta lisää. Toinen aihe on koronaviruksen aiheuttama sairastavuus. Millainen malli siinä on ollut käytössä ja mistä parametrit on arvioitu. Ja sitten lopuksi muutama sana Suomen tähän asti sen koronavirusepidemian alkuvaiheen ennustemalleista. Tässä alhaalla näkyy tämmöinen THL-ryhmä, jossa itse olen siis ollut mukana tässä työssä. Meitä on 6 ihmistä tässä, matemaatikkoja, sovellettuja matemaatikkoja, tilastotieteilijöitä ja epidemiologeja. Eli ensimmäinen aihe on tämä koronaviruksen leviämisen mallintaminen. Kun aletaan mallintaa jonkun infektion leviämistä väestössä, on tärkeää tietää, että mikä on se leviämisen pääasiallinen tapa. Ja koronaviruksella tämä on pisara tai kosketustartunta. Se tarkoittaa silloin tällaisia ikään kuin sosiaalisia kontakteja, aivan tavallisia ihmisten välisiä tapaamisia, joissa tämä tartunta on mahdollinen. Ja sillä se sitten sanelee sitä, että minkälaisissa ikään kuin väestörakenteessa näitä tartunnan leviämisiä halutaan ja voidaan mallintaa. Toinen tärkeä asia on tietää immuniteetin kesto. Nyt tässä immuniteetilla tarkoitetaan koronavirustartunnan aiheuttamaa suojaa, yksilökohtaista suojaa uutta tartuntaa vastaan. Ja koronaviruksen kohdalla on toistaiseksi oletettu, että se synnyttää immuniteetin ainakin joksikin aikaa. Tämä perustuu osin ymmärtääkseni SARS- ja MERS-virusten tietoihin, joissa tällaista yksilökohtaista suojaa on voitu aikaisemmin tutkia, ja niissä on todettu, että ainakin tämmöinen
vuoden, kahden, kolmen immuniteetti olisi syntynyt. Ja kaikissa toistaiseksi käytössä olleissa koronavirusmalleissa sekä meillä Suomessa että muualla on tehty tällainen oletus, että tällaisen yhden pitkänkin epidemiakauden aikana jo sairastettu tai sitten sanotaan näin, että jos on kohdannut tämän koronaviruksen, niin sitten on immuuni loppuepidemian ajan. Mikä on tärkeää, kun tartuntoja mallinnetaan, on se, että eritellään nimenomaan tartunnat ja sairastumiset. Nämä menevät helposti sekaisin. Puhumme tartuntataudeista, mutta emme ajattele, että välttämättä, että tai me emme saisi ajatella, että ainoastaan niitä tauti tarttuu, vaan nimenomaan se tartunta. Ja silloin on tärkeää miettiä sitä, että kuinka paljon on tartuntoja koko väestössä, mikä on niiden leviämisen vauhti ja mikä on niiden yleisyys milläkin ajanhetkellä. Ja sitten näistä uusista tartunnoista syntyy tietyllä todennäköisyydellä ja tietyllä riskillä sitten sairastumisia. Ja mikä suhde on näiden tartuntojen määrän ja sitten tämän ikään kuin havaitun tai oireellisen sairastumisen ja vieläpä vakavan sairastumisen välillä, niin se on yksi tämmöinen tuntematon, joka sitten täytyy näissä malleissa jotenkin arvioida. Nyt puhutaan tartunnoista tässä ensimmäisessä osassa. Koronavirustartuntojen tämmöinen standardimalli on tämä SEIR-malli. Nämä kirjaimet tulee englannin kielen sanoista susceptible, exposed, infectious ja removed. Ja ne on nyt tässä suomennettu altis, tartunnan saanut, tartuttava ja immuuni. Ja käyn kohta läpi nämä neljä tilaa ja niiden väliset siirtymät ja sitten hieman myös keskustellaan tai puhutaan siitä, että miten näiden siirtymien vauhdit, eli voi ajatella myös todennäköisyydet on tai voidaan arvioida. Tässä on vielä kuvana tämä SEIR-malli. Tämän voi ensin ajatella sillä tavalla, että nämä kuvaa yhden yksilön ikään kuin tämmöistä tapahtumaketjua. Yksilö alkaa alttiina. Jos hän saa tartunnan, hän on tartunnan saanut. Tässä nyt on lyhennetty tuo sanaksi tarttunut, mutta tarkoittaa, että on saanut tartunnan. Sitten jossakin vaiheessa alkaa tämä tartuttavuusaika. Yksilöstä tulee tartuttava ja sen jälkeen immuuni. Ja sitten väestötasolla, kun ruvetaan mallintamaan, niin ajattelemme, että nämä ovat tämmöisiä laatikoita, englanniksi puhutaan compartments, jossa sitten voimme aina ajatella, että tietty osa väestöstä tiettynä ajanhetkenä on. Eli laskemme, että kuinka monta altista, kuinka monta tartunnan saanutta, kuinka monta tartuttavaa ja kuinka monta immuunia väestössä kullakin ajanhetkellä on. Ja nämä väestötason tartunnan leviämismallit perustuvat juuri siihen ajatukseen, että väestö voidaan jakaa tällaisiin ikään kuin laatikoihin. Ja nämä nuolet kuvaavat silloin näiden siirtymien määrää aikayksikössä. Eli ne ovat tavallaan, tämä on tavallaan sellainen kuin nestevirtausmalli, jossa katsotaan, että millä vauhdilla yksilöitä siirtyy kustakin laatikosta seuraavaan. Tämä ensimmäinen tila on nimeltään altis. Yksilön alttius koronaviruksen kohdalla. Tämä on tärkeä asia ajatella, koska meillä ei ole oletettavasti opittua immuniteettia, eli tämmöisiä nimenomaan tätä virusta kohtaan kohdentuvia suojaavia vasta-aineita aikaisemmasta altistuksesta. Silloin meillä on käytössä vain alttilla yksilöllä tämmöisiä synnynnäistä suojaa, synnynnäistä immuniteettia, joka on esimerkiksi limakalvoilla estää tämän viruksen pääsyn elimistöön. Väestötasolla tämä sitten tarkoittaa sitä, että kun virus on aivan uusi, niin kaikki ovat lähtökohtaisesti oletusarvoisesti alttiita. Tilanne on hyvin erilainen kuin esimerkiksi tuhkarokon kohdalla, joka aikaisemmin ennen kuin oli rokotuksia,
tilanne oli se, että valtaosa väestöstä oli sen jo kohdannut aiemmin elämässään, ja tämä pitkäikäinen hankittu immuniteetti oli voimassa, ja nyt sitten samat asia on rokotusten ansiosta voimassa. Influenssan kohdalla, siis tämmöisen influenssaviruksen kohdalla, niin tilanne on vähän tästä väliltä, että voidaan ajatella, että aiemmin kohdattu influenssavirus ja sitten rokotukset myös niin vähentävät väestötasolla tällaista alttiutta, ja tämä laumasuoja on kohtuullinen aina sitten seuraavan kauden influenssavirusta kohtaan. Ei voida mennä tähän sen tarkemmin, siinä tietenkin myös se virus muuntuu ja se vaikuttaa aina sitten tähän väestön alttiuden tasoon myös. Joka tapauksessa nyt koronaviruksen kohdalla voidaan ajatella, että väestö koostuu alun perin vain alttiista yksilöistä ja näin virus pystyisi leviämään periaatteessa esteettä. Tässä meillä on tämä ensimmäinen siirtymä alttiista tartunnan saaneeksi. Ja tämä on nyt se kaikkein ikään kuin tärkein ja ehkä jollakin tavalla tartunnan leviämismalleille oleellisin siirtymä. Tämä nuoli, se vauhti, jolla alttiita siirtyy tartunnan saaneiksi, riippuu tartuttavien ja alttiiden määristä väestössä. Ja tuo oikean yläkulman kuva täällä kuvaa nyt tämmöistä kaikkein ideaalisinta mallia, jossa tämmöisessä ehkä suljetussa väestölaatikossa yksilöt kohtaavat toisiansa satunnaisesti ja sitten näiden kohtaamisten vauhdista tai määrästä ja sitten kuhunkin kohtaamiseen liittyvästä tartunnan riskistä, jos toinen on tartuttava ja toinen on altis, niin syntyy sitten uusia tartuntoja. Ja puhumme vähän myöhemmin tässä sitten näitä kontaktien mallintamista lisää. Nyt tässä ihan aluksi ajattelemme, että meillä on täällä väestössä näitä alttiita ja tartunnan saaneita, ja sitten kolmas luokka siellä on nämä immuunit. Sitten tämä seuraava. Eli palaan kohta tähän ensimmäisen nuolen malliin vielä uudestaan. Seuraavassa askeleessa tällainen tartunnan saanut, se on siis englanniksi exposed, on ollut altistunut ja on sen viruksen jo saanut ikään kuin systeemiinsä, mutta ei ole vielä muuttunut tartuttavaksi. Seuraavassa vaiheessa sitten yksilö muuttuu tartuttavaksi ja tätä aikaa, joka tähän kuuluu, kutsutaan latentiksi vaiheeksi. Tämän tartunnan leviämisen kannalta tämä latentti vaihe on kohtuullisen tärkeää tietää. Toinen, mikä sitten on taas ehkä ilmeisempi aika sen tartunnan havaitsemisen kannalta, on niin sanottu itämisaika, englanniksi tai englannista käännettynä inkubaatioaika. Se on taas aika siitä tartunnan saamisesta siihen, että oireet ilmenevät. Ja nyt tämä oireiden ilmenemisen aika ja tartuttavuuden alkamisen aika eivät välttämättä ole samoja. Ja esimerkiksi koronaviruksella ajatellaan näin, että ne oireet alkavat vasta joitakin päiviä, ehkä pari päivää myöhemmin kuin tämä tartuttavuus. Ja sillä on sitten tietenkin taas merkitystä sen kannalta, että miten helposti tartunnan saaneita voidaan väestöstä ikään kuin löytää tai miten identifioida. Sitten tämä viimeinen askel täällä on tämä, jossa tartuttava, eli yksilö muuttuu immuuniksi. Tämä tarkoittaa sitä, että tämä tartuttavuus aika loppuu. Se ei välttämättä tarkoita, että aina kaikkien ainakaan tautien tai infektion kohdalla tarkoita sitä, että oireet loppuvat, mutta tässä ehkä ajatellaan näin, että suurin piirtein näin voisi olla. Englanniksi tämä immuunitila on yleensä merkitty termillä removed. Se tarkoittaa silloin sitä, että yksilö on poistunut ikään kuin tästä viruksen leviämisen mahdollistavasta kierrosta, siitä systeemistä. Syitä voi olla muitakin kuin immuniteetti, voi olla karanteeni, eristäminen,
joku muu, mutta nyt tämän leviämisen kannalta ja tämän perusmallin kannalta tämä immuunitila on, tämä immunius on se oleellinen. Ja nyt Tuija kertoo meille vähän näistä latentin vaiheen ja itämisajan arvioista. Joo, eli se mitä havaitaan on aina käytännössä oireet. Nyt täytyy sitten niistä puutteellisista havainnoista täytyy päästä takaisin sitten näihin äsken Kari esittelemiin asioihin. Tässä on latentti vaihe, tosiaan se saadaan vähentämällä itämisajasta se aika, jonka henkilö on jo tartuttava ennen oireita. Tässä kaavakuvassa noi punaiset nuolet on tartuntoja ja noi vihreät on niitä havaittuja oireiden alkuja. Ja tässä tosiaan toi tartuttavuus on 7 vuorokautta, se alkaa jo 2 vuorokautta ennen kuin oireita alkaa. Tässä on niin kuin kuvattuna ensin yksi henkilö, joka saa tartunnan, ja siinä alla toinen saa tartunnan. Ja näiden punaisten nuolten eli tartuntojen väli on semmoinen niin kuin infektiosukupolvien välinen aika, generation interval. Ja se on hyvin tärkeä, koska se on juuri ne tartunnat, joita me yritetään estää, ja taas tartunnoista seuraa tiettyjä asioita. Oireet tässä mallinnuksessa oikeastaan on vähän sekundaarisia, että niistä me ei olla oikeastaan kovin kiinnostuneita ollenkaan, mutta noiden vihreiden nuolien välinen aika, niin sitä taas kutsutaan, että se olisi semmoinen serial interval, että se kertoo näiden eri oireisten sukupolvien välistä aikaa. Itämisaika, se on meillä tässä mallissa noin 5 vuorokautta, ja tässä mulla on tämmöinen kuva valittu itämisajasta juuri tämän korona COVID-19 viruksen kohdalla niin on tosi paljon julkaisuja, aina erilaisia tartuntaketjuja, kun on tutkittu esimerkiksi jo Kiinassa eri puolella, niin niistä on sitten arvioitu, että esimerkiksi ihminen on vain käynyt siellä Wuhanissa, niin sen on silloin pitänyt saada se tartunta, ja sitten kun sen oireet alkaa se kotipaikkakunnalla, niin tästä on sitten saatu näitä erilaisia arvioita. Tuossa näkyy vähän noita luottamusvälejä ja mihin väliin pääosa näistä eri tutkimuksissa, tässä nyt on 3 tutkimusta esillä, sijoittuu, mutta keskimäärin se on tuo 5 vuorokautta ja me mallissa käytetään sitä. No sitten tartuttavuuden kesto, se on hyvin tärkeää oikeastaan tässä infektiotautien mallinnuksessa ja me ollaan laitettu sillä tavalla, että 2 vuorokautta ennen oireita on jo tartuttava, eli 3 vuorokautta siitä, kun on saanut tartunnan, niin rupeaa jo itse tartuttamaan ja sitten kaiken kaikkiaan kestää se tartuttavuus 7 vuorokautta. Ja tässä mä olen valinnut tällaisen kuvan, on aika vaikea havaita sitä tartuttavuutta ennen oireita, mutta se oikeastaan se, mitä siitä ajatellaan, niin perustuu osaksi tietenkin tartuntaketjuihin, mutta toisaalta tällaisiin töihin, joissa ihmisten nenänielusta on sitä virusta haettu. Ja tässä esimerkiksi on 2 tämmöistä erilaista käyrää, mutta molemmissa se sanoma on se, että kun toi nollahetki on tavallaan se, jolloin oireet alkaa, niin selvästi nämä viruspitoisuudet on silloin korkeimmillaan ja ihminen erittää silloin eniten virusta ja on todennäköisesti siis, kun on lähteneet nousemaan ne virusmäärät, niin on erittänyt jo siinä pari päivää aikaisemmin. Että kun tämä koronaepidemia tuli, niin aika suuri kysymys pitkään oli se, että onko oireettomia tartuttajia ja tartuttaako ihminen jo ennen oireita. Selvä ero siihen SARS-tautiinhan oli se, että SARSissa ihminen oli käytännössä tartuttava vasta selvästi oireiden alun jälkeen, jolloin oli todella helppo eristää näitä ihmisiä. Ja tämmöiselle taudille, kun tämä nyt meillä oleva koronavirus, niin koronavirustauti, niin tälle juuri hankaluutta aiheuttaa se, että jo oireettomatkin tartuttaa. Ja sitten Kari jatkaa. No niin, palaamme nyt siihen ensimmäiseen nuoleen, jossa yritetään laskea sitä vauhtia, jolla alttista siirrytään tartunnan saaneeksi ja sitä kautta sitten tartuttavaksi latentin vaiheen jälkeen. Kaikille tartunnan leviämismalleille on tyypillistä se, että tämä vauhti riippuu sekä väestön alttiiden yksilöiden määrästä että sitten väestön sillä hetkellä olevasta tartuttavien yksilöiden määrästä. Ja nyt tässä on tämmöinen
koulun fysiikan tunnilta ehkä tuttu näköinen kaava, että siinä on tämmöinen derivaatta, se tarkoittaa vauhtia, jolla tämä väestön alttiiden määrä s hetkellä t, eli hetkellä, ajan hetkellä t, vähenee, ja se väheneminen on tässä tämä miinusmerkki. Ja sitten jos ajattelen, että yksi väestössä oleva tartuttava yksilö tartuttaa muita tämmöisellä vauhdilla beta. Siinä on tämmöinen kreikkalainen beta. Täällä se kerrotaan, että se on yhden tartunnan saaneen tai tartuttavan yksilön tuottamien uusien tartuntojen lukumäärä aikayksikössä, jos kaikki olisivat alttiita. Eli se on ikään kuin se potentiaali, se mahdollisuus, keskimääräinen vauhti, jolla yksi tartuttaja tuottaa uusia yksilöitä ja sitä kautta sitten vähentää tätä alttiiden määrää. Ja nyt jos meillä on yhteensä i-kappaletta näitä tartuttajia, niin se kokonaisvauhti on silloin i kertaa beta. Tämä kuitenkin pätee vain silloin, jos kaikki kontaktit osuisivat alttiisiin yksilöihin, ja sen takia täällä on vielä tämä kolmas termi, joka on sitten alttiiden osuus siinä väestössä, joka on n-kokoinen nyt tässä. Ja näin sitten nähdään, että tässä on tässä lausekkeessa sekä tämä i että n. Mitä suurempi tämä tartunnan saaneiden tai tartuttavien määrä hetkellä t on, eli tämä i, sitä suurempi tämä vauhti on, ja sitten myöskin mitä enemmän siellä on alttiita, niin sitä suurempi se vauhti on myös, eli mitä suurempi tämä alttiiden osuus. Ja nyt tässä sitten käy niin, että nämä yksilöt, tai tällä vauhdilla siirrytään sinne tartunnan saaneiden laatikkoon ja sitä kautta sitten tartuttajaksi. Tämä sitten kertoo myös sen, että kuinka paljon se tartuttajien määrä kasvaa väestössä. Ja sitä kautta sitten se systeemi toimii niin, että tämä i alkaa kasvaa ja tämä s vähetä. Ja jossakin vaiheessa sitten tämmöisessä tyypillisessä epidemian mallissa vähenee tarpeeksi pieneksi tämä alttiiden määrä, jotta sitten taas se epidemian suuntaan kääntyy. Tästä tulee itse asiassa vähän myöhemmin parempikin esitys. Nyt tämmöinen tärkeä luku, joka on paljon nyt julkisuudessakin, on tämä perustartuttavuusluku R0. Se on siis englanniksi basic reproduction number. Sen lähtökohta on oikeastaan väestötieteessä, jossa mallinnetaan jälkeläisten lukumäärää aina sukupolvi kerrallaan. Tartuntatautien tai infektioiden kohdalla puhutaan tartuttavuusluvusta. Ja tämä perussana tässä, perustartuttavuus, tarkoittaa sitä, että se on ikään kuin semmoinen luonnontilainen luku, joka kuvasi väestöä, viruksen leviämistä väestössä silloin, kun mitään esimerkiksi rajaamistoimia ei ole tehty. Katsotaan ensin, miten tämä luku koostuu, ja sitten ehkä vielä palataan tähän tulkintaan. No nyt jos tämä beta on se vauhti, jolla yksi tartuttaja voi tuottaa per aikayksikkö uusia tartuntoja, ja jos hän on sitten keskimäärin d, sanotaan sitten päivää, d-aikayksikköä tartuttava, niin tämä beta kertaa d on se määrä yksilöitä, uusia tartuntoja, jota tämä yksi yksilö voisi tuottaa täysin alttiissa väestössä. Ja me voidaan sitten vielä purkaa tämä, tai kirjoittaa tämä tartuttavuusvauhti tai tartuntavauhti kahteen osaan. Siinä on p kertaa c, jossa c on tämän yhden yksilön tekemien kontaktien määrä, eli per aikayksikkö, eli kontaktien vauhti, ja sitten tämä p on kuhunkin kontaktiin liittyvä tartunnan todennäköisyys. Eli jokainen kontakti ei välttämättä tietenkään johda tartuntaan, niin silloin vain osa niistä, eli tämä osuus p, johtaa siihen. Ja tästä nähdään nyt myöskin sitten näiden erilaisten tartunnan leviämistä ehkäisevien toimien vaikutus tässä mallissa, että me voidaan vähentää kontakteja, eli tätä c:tä, jolloin tämä R0 pienenee, tai sitten me voidaan vaikkapa käsihygienia parantamalla vähentää tätä p:tä, tätä todennäköisyyttä, jolloin R0 myös silloin pienenee. Tähän me emme voi niinkään koskea, koska tämä on tavallaan sen viruksen semmoinen biologinen ominaisuus. No nyt tämä R0 on tämmöinen sekä viruksen että väestön ominaisuus.
Ja jollakin tavalla, koska se riippuu myös väestöstä, esimerkiksi siitä, että minkälaisia kontakteja missäkin väestössä tyypillisesti on, tai miten millaisia, ja myös kontaktien laadusta sitten se vaikuttaa tähän tartunnan todennäköisyyteen myös sitten per kontakti, niin tämä R0 ei suinkaan ole täysin sama joka väestössä. Silloin kun virus on aivan uusi ja tuntematon, joudumme kuitenkin oppimaan nopeasti ja niiltä alueilta, missä epidemia oli ehtinyt alkaa aiemmin, ja silloin joudutaan jonkun verran sitten myös ikään kuin siirtämään tämmöistä R0:n arviota toisesta väestöstä toiseen, koko ajan muistaen se, että se ei kuitenkaan ole mikään tämmöinen ikään kuin luonnon vakio, vaan nimenomaan myös väestön oma ominaisuus. No, tässä on vielä uudestaan nyt tämä R0:n tulkinta. Se on siis yhden tartunnan saaneen koko tartuttavuus aikanaan tartuttamien uusien yksilöiden lukumäärä, siellä on pieni kirjoitusvirhe, jos kaikki muut väestössä olisivat alttiita. Tämä on jollakin tavalla tärkeä tämä lisäys täällä, että jos kaikki muut väestössä olisivat alttiita. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että siinä epidemian aivan alussa, kun näin ehkä voidaan, siis näin ajatellaan ja näin oletetaan ja näin voi luultavasti on, niin silloin tämä R0 tosiaan kuvaa hyvin sitä epidemian alun keskimääräistä yhden yksilön tuottamaa uusien tartuntojen lukumäärää. Ja se sitten synnyttää tämmöisen matemaattisen haarautumisprosessin, jossa sitten täällä menee sen infektion tai tartunnan ihan kuin sukupolvet. Ja tässä kuvassa en ihan tarkkaan laskenut, mutta jossakin siellä on kolme jälkeläistä, joskus siellä on kaksi ja joskus yksi. Voisi tulla nyt ehkä keskimäärin just semmoinen kaksi ja, tai vähän yli tässä kuvassa. No sitten, jos me palataan sinne tartuntamallin ensimmäiseen askeleeseen, että olemme yhä siellä, millä vauhdilla uusia tartuntoja syntyy, niin tarvitsimme tosiaan tämän beta-parametrin arvon, tällaisen tartuntavauhdin. Ja nyt ihan eri infektioille tässä toimitaan vähän eri tavalla, mutta nyt kun on uusi virus ja uusi epidemia kyseessä, niin silloin tässä voidaan toimia sillä tavalla, että arvioidaan epidemian alkuvaiheessa ensin tämä R0 ja sitten sen jälkeen tavallaan sitten siinä tartuntatautimallissa voidaan laskea se, että mitä se vauhti on, joka tällaisen R0 tuottaisi. Eli tavallaan tämä on nyt se ikään kuin järjestys, millä näitä parametreja arvioidaan. Tämä on se kaikkein ehkä hankalin. No ehkä väärin sanoa, että hankali, mutta on ainakin hankala parametri sillä tavalla, että tästä ei ole suoraa havaintoa, vaan se pitää nimenomaan sen mallin kehikon puitteissa sitten arvioida. Ja nyt käytetäänkin jonkun verran aikaa siihen, että Simo-Pekka kertoo, että miten näitä tartuttavuusluvun arvoja koronavirukselle on eri tilanteissa arvioitu. Ja sitten sen jälkeen hän jatkaa myös siitä, että miten voidaan sitten vähän hienontaa tätä yksinkertaista mallia, mitä minä tässä nyt esittelin, sillä tavalla, että siihen tuodaan myös näiden sosiaalisten kontaktien iän mukainen rakenne. Eli Simo-Pekka Vänskä, päivää. Tässä on nyt kerätty tämmöiseen taulukkoon muutamia R0-arviointi ja mitä on tullut julkisuuteen. Ja ne on kerätty sillä tavalla, että niissä on pikkusen erilaisia menetelmiä käytetty, jotta tulee vähän tämmöistä kuvaa, että millä tavalla tätä R0:aa on arvioitu. Eli niin kuin Kari äsken sanoi, niin tässä pyritään siihen, että katsotaan tätä luonnollista alkutilannetta, missä ei rajoitusvaiheet vielä olisi voimassa. Ja nyt tämä ensimmäinen, missä tämä nuoli osoittaa tähän 2.2. Tässä työssä on katsottu Wuhanin tapausten eksponentiaalista kasvuvauhtia. Kun se haarautumisprosessi, äsken esitetty haarautumisprosessi lähtee käyntiin, niin tapausmäärät lähtee eksponentiaalisesti kasvuun. Tätä kuvaa tämä ylempi viiva. Ja sitten on selvitetty tätä aikajakaumaa, että missä ajassa se seuraava tapaus tyypillisesti tulee.
niin nämä kaksi tietoa yhdistämällä voidaan laskea R0 tämmöisestä integraalista sitten. Käytännössä, jos tällä G:llä on joku tietty jakaumamuoto, niin tähän tulee sitten yksinkertaisempi kaava, että se ei tarvitse tätä integraalia laskea, mutta jonkinnäköinen eksponentti jostakin arvosta tai vastaavasti. No niin, mutta kuitenkin siis tässä Lean-paperissa lähdettiin siitä, että näitä havaittuja tapauksia Wuhanissa tutkittiin ja nähtiin, että R:n, tai siis tämä eksponentiaalinen kasvuvauhti olisi siellä ollut 0,10 per päivässä ja tartuntojen väli keskimäärin 7,5 per päivä, niin sit siitä on saatu tuo R0-arvio 2,2. Sitten tässä seuraavassa mallissa tai on tämmöinen Kucharskin kirjoitus ja näissä kaikissa on siis muitakin henkilöitä mukana, niin on lähdetty oikeastaan niin päin liikenteeseen, että on tehty malli ja sitten se mallissa on parametrina tämä R0 ja sitten malli tuottaa tämmöiseen käyrän niistä tapauksista ja sen jälkeen kun katsotaan, tämäkin on taas näistä Wuhanin tapauksista laskettu. Siinä oli mukana myös näitä lentomatkustajia ja muita, että siinä oli hieman useita eri lähteitä yhdistetty ja tämmöinen stokastinen transmissiomalli. Mutta periaatteessa ideana, että tämä malli sovitetaan näihin havaittuihin tapauksiin ja sitten katsotaan, että millä R0-arvolla se malli osuu samaan kuin ne havaitut tapaukset ja siitä päätellään tätä R0-arvoa ja siinä on päästy 2,4 tasolle. Työssä. Näissä kahdessa seuraavassa näette nämä R0 arvot onkin paljon suurempia, mutta niissä on lähdetty suoraan katsomaan näitä tapausten aikasarjaa tai jälleen näitä tapausmäärien kasvua. Ja on katsottu tästä uusiutumista jälkeläisyhtälöä suoraan niin, että kun meillä on ajassa S on tapauksia ja sitten meillä on tapaus S tuottaa sitten hetkellä T tämmöiseen osuuden tapauksia, niin silloin kun kerrotaan R0, niin saadaan sitten ne uudet tapaukset ajassa T, joka on myöhemmin kuin siis tämä S-aika täällä. Ja tällä tavalla niin kuin ratkaistaan niin kuin tämmöisestä yhtälöstä sitten suoraan, tai estimoidaan tämän yhtälön avulla tuota R0. Ja tuo G on sama funktio kuin tuolla aikaisemmin. Eli näissä on näistä käytetty tätä jälkeläisyhtälöä, sanotaanko näin tällä nimellä tuota. No näissä kaikissa neljässä on yksi ongelma, nimittäin se, että tämä havaitut COVID-19 koronavirustapaukset riippuvat paljon siitä, miten paljon väestöä testataan. Nyt tässä Suomessakin oli jonkinnäköinen spekulaatio siitä, että pääsiäisen aikoihin testattiinko vähemmän vai ei, niin se tietysti vaikeuttaa näiden tapausten, havaittujen tapausmäärien vertailukelpoisuutta. Toisaalta esimerkiksi Kiinassakin aluksi siellä ei testattu juuri ketään ja sitten yhtäkkiä niitä ruvettiin testaamaan, kun tauti oli jo levinnyt. Samoin Italiassa kävi niin, että siellä testattiin tai ei ensin testattu ja sitten huomattiin, että tulee ihmisiä paljon sairaaloihin ja sitten ruvettiin testaamaan. Nyt sitten taas Suomessa ja Saksassa on ehkä mennyt toisinpäin, että on ensin testattu ja havaittu niitä tapauksia ja sitten vasta ruvennut tulemaan sairaan. Että tässä tulee tämmöistä vaikeutta arvioida, että mikä se R0 on ollut, jos me tarkastellaan näitä tapauksia. Ja sen takia esimerkiksi tässä viimeisessä työssä onkin lähdetty siitä, että perustetaan kuolemantapauksiin tämä R0:n arviointi. Ja tämä lähtee semmoisella metodi, noin lyhkäisesti on niin, että meillä on ne tartunnat infektoituneet ja sitten on jokin malli K, jolla katsotaan, että jos meillä on infektoitunut, niin minkälaisessa ajassa ja mikä osuus infektoituneista kuolee jossakin vaiheessa. Ja nyt sitten meillä on aineistoa näistä kuolleista ja se ajatus tässä taustalla on se, että tämä kuolleet ei nyt riipu sitten niin paljon siitä testaamispolitiikasta, vaan siitä, että väestöön nyt osalle tulee se vakava tauti, mistä tulee tämä kuolema. Niin meillä on näitä kuolemantapauksia tai heillä kuolemantapauksia havaittuna ja sitten siitä lasketaan taaksepäin takaperin tavallaan tämä malli, jolloin saadaan infektoituneiden kasvu ja siitä ratkaistaan sitten jälleen tuo R0. Että näin niin kuin tämmöinen kuolemantapauksista taaksepäin katsoen.
Tässä me ollaan itse katsottu kuolemantapausten kautta tätä R0:n kasvuvauhtia. Nimittäin jos siinä alkuvaiheessa on eksponentiaalinen kasvuvauhti infektoituneiden määrissä, niin kuin tuossa Kari sitä harautumisprosessilla esitti, niin itse asiassa kuolleiden eksponentiaalinen kasvuvauhti on viivästettynä sama kasvuvauhti myöhemmin. Tämä voidaan katsoa tässä pienellä präntillä, lisäsin näin, jos joku haluaa miettiä se läpi, miten, mistä se seuraa, mutta oleellisesti, jos meillä on infektoituneiden insidenssi, on eksponentiaalinen kasvu tuolla tekijällä R, niin meillä on sitten kuoleman malli on tuo iso K, niin se on tämmöinen silloin yksinkertaisesti tämmöinen konvoluutio siitä infektion insidenssistä, ja jos me katsotaan sen kuolleiden muutosnopeutta, niin se on sen takia konvoluution derivaatti, ja konvoluutiossa voidaan derivaatta laittaa tuohon i:hin, eli mikä oli se infektoituneiden eksponentiaalinen eksponenttifunktio, kun derivoidaan tätä i-funktiota, niin sieltä se r putoaa eteen, ja mikään muu ei muutu, eli me saadaan toi takaisin se kuolleiden ilmaantuminen kerrottuna r. Jos meillä on tämmöinen differentiaaliyhtiö, että d pilkku on r kertaa t, niin se tarkoittaa, että t on silloin samalla r kasvava eksponentiaalinen kasvu myös tällä d. Ja huomaatte, tämä ei riipu tästä kuoleman mallista lainkaan tämä yhteys. No niin, mutta jos näin katsotaan, tarkastellaan Kiinassa, Italiassa, USA ja Britanniassa näitä kuolleiden kasvuvauhteja, näitä löytyy netistä, mistä voi kerätä näitä tietoja, niin sieltä kaikissa näissä maissa löytyy hyvinkin tarkkaa lineaarinen. Tässä kuvassa on siis logaritmi näistä kuolemantapauksista, niin logaritmi on silloin, kun on eksponentiaalisesta kasvusta kysymys, niin lineaarisia, niin näistä kaikista maista löytyy hyvin tämmöinen lineaarinen jakso epidemian alkuvaiheessa. Ihan tämä pieni määrä kuolleita on katkaistu tässä tällä katkoviivalla pois, että siinä alussa on tämmöistä tilastollista heilahtuulia enemmän, mutta kun katsotaan näiden kuolleiden kasvuvauhtia, niin näissä kaikissa neljässä maissa kasvuvauhdit on tuolta 0,23 0,30 välillä, jotenka näissä voidaan päätellä siis, että tämä infektio on kuolemantapauksissa alkanut suunnilleen samoilla kasvuvauhdeilla ja tällä päättelyllä, että myös infektioissa on suunnilleen samankaltaiset kasvuvauhdit ollut siellä taustalla, jotka on tuottanut nämä kuolemantapausten kasvuvauhdit. Ja tästä Kiinastahan nyt on ollut erilaisia spekulaatioita ilmassa, että oliko siellä minkälainen se infektioiden kasvuvauhti, mutta tässä näyttäisi siltä, että kyllä siellä on ollut samankaltaista vauhtia kuin muissakin maissa, mitä myöhemmin havaitaan. Vielä ehkä semmoinen havainto hyvä huomata, niin kuin se R0 on jonkinlainen epäsuorasti havaittava suure, että eksponentiaalinen kasvuvauhti on niin kuin paljon suoremmin havaittavissa oleva suure, ja sitten tämä R0, mikä sitten tulee se R0:n arvoksi, niin se arvio ja käyttö riippuu myös siitä käytetystä mallista, että samaa R0 ei voi siirtää toisesta mallista toiseen malliin ilman että tulee vääriä tulkintoja. Eli siinä, että sen lisäksi, että R0 riippuu, meillä on tietenkin luonnossa olemassa se luonnon oma R0, mitä eri mallilla yritetään sitten estimoida ja havaita ja sitä tarttuvuus, tartuntojen etenemistä siellä väestössä. Se luonnonoma R0 on olemassa ja monimutkainen kontaktistruktuuri siellä taustalla, mutta sitten malleilla, kun kuvataan sitä luonnontilannetta, niin meillä eri mallit antaa erilaisilla R0:lla samanlaiset eksponentiaaliset kasvuvauhdit. Että tässä kohtaa on oltava tarkka, että ei siirrä parametria malleista toiseen, miten sattuu. No näillä, jos on 3 päivää latentti, tässä nyt on 5 päivää tartuttavuuksilla, 7 päivää tartuttavuuksilla, näistä tulisi vielä vähän isompia lukemia, mutta nähdään, että nämä on semmoista 4:n pintaan tai paikkeilla 7 päivää, niin menee vähän ylikin tästä nämä R0-arvot sitten, mitä SEER-mallissa pitäisi käyttää sitten, jos näillä eksponentiaalisilla kasvuilla mennään. Sitten mennään vähän pikkusen eri asiaan takaisinpäin, eli tähän iänmukaiseen kontaktirakenteeseen.
ja iänmukainen kontaktirakenne. Tavoite on siis se, että kun eri ikäiset on eri tavalla keskenänsä kontaktissa, niin silloin pystyttäisiin tätä ikäryhmien välisiä eroja mallintamaan tämmöiseen kontaktirakenteen avulla. Ja nyt tässä tämä taulukko kuvastaa sitä, että tässä, jos me katsotaan jotakin saraketta, katsotaan, nyt olen itse 48 tai 9, nyt en ole ihan varma, sen vuotias, niin tässä tämä sarake kuvastaa sitä, että kuinka monta kontaktia päivässä minä keskimäärin tekisin näihin eri ikäisiin henkilöihin. No tässä 45-49 näitä isoja arvoja on tässä keskipaikkeilla, että suunnilleen samanikäisten kanssa olen tekemisissä. Ja sitten täällä on niin kuin nuorempia ihmisiä, kenen kanssa olen tekemisissä. Ja kun me katsotaan, niin ihan kauhean pieniä ei ole enää, että suurimmat, no tuossa voi sanoa, että jälkeläisenikin ovat luultavasti siis suunnilleen teini-ikäisiä tässä vaiheessa keskimäärin. Että tämän kaltaista näkee tästä kontaktimatriisista, että millä tavalla tehdään eri ikäisiin kontakteja. Näin täällä on siis jokaiselle ikäryhmälle tämmöinen kontaktimatriisi selvitetty, ja miten se on selvitetty, on tämmöinen, tämä on ollut tämmöinen Polymo-tutkimus, mikä on kansainvälinen tutkimus, mutta siinä on osallistujat, jotka siihen on osallistunut, pitänyt kirjaa kontakteistaan, ja sillä tavalla sitten on määritetty tätä kontaktimatriisia. Kari osaa tarkemmin sitten, jos tulee kysymyksiä vaiheessa, niin kertoa tästä kyselytutkimuksesta, koska hän on siinä ollut mukana sitä silloin tekemässä tai laatimassa. Mutta näin, tämmöinen on siis kontaktimatriisi täällä taustalla. Ja nyt jos me mietitään tätä, mikä on tämän kontaktien ja R0:n yhteys, että miten nyt sitten se kuuluisa beta, mistä Kari tuossa aikaisemmin puhui, miten saadaan nämä kontaktit skaalataan vastaamaan annettua tai estimoitua R0-arvoa. Ja meillä on siis nyt tämä matriisi, mikä me äskeisessä taulukossa on, kutsutaan sitä C:ksi. Mutta jos me halutaan se skaalata niin kuin vastaamaan tätä koronaviruksen kontaktivauhtia, niin käy ilmi, että jos meillä tämä iso M olisi nyt se skaalattu kontaktimatriisi, niin käy ilmi, että sen kontaktimatriisin suurin ominaisarvo on täsmälleen toi R0. Ja tässä siis tämä M on nyt se jälkeläismatriisi tai tämmöinen ikäryhmien välinen kontaktimatriisi. Niin, anteeksi, sekoilen hieman termeissä. Sanotaan nyt sitä kontaktimatriisia C:ksi ja M:ksi jälkeläismatriisia, ja tämä M on siis tästä C:stä skaalattu. Ja nyt katsotaan, että mikä se M nyt pitäisi olla tässä koronan tapauksessa, kun myös R0 olisi estimoitu. Eli meillä on nyt joku skaalaustekijä alfa, ja me voidaan tästä ratkaista se R0 siis on sen M-matriisin suurin ominaisarvo. Ja M-matriisi on nyt tuo alfa kertaa C, ja nyt ominaisarvolle pätee, että se voidaan ottaa ulos tuolta ominaisarvon laskemisesta. Eli tuo R0 on siis alfa kertaa tuon C-matriisin suurin ominaisarvo. Ja tästä nähdään, että se alfa on silloin R0 jaettuna tällä tutkimuksessa saanut tämän Polymot-matriisin suurin ominaisarvo. Ja näin saadaan tämä skaalaus kohdalle vastaamaan tätä R0. Sitten mietitään vielä sitä, että mitä tämä R0 nyt sitten merkitsee tämän epidemian kulun kannalta. Ja nyt se R0 siis kuvasti sitä, että kuinka paljon keskimäärin väestössä tehdään kontakteja. Ja nyt tässä on piirretty tämmöinen käyrä, missä tämä sininen käyrä kuvastaa alttiiden osuutta ja punainen kuvastaa infektoituneiden osuutta. Ja nyt jos meillä on R0 on se keskimääräinen kontaktien tai siis näiden jälkeläistartuntojen määrä yhdelle tartuttavalle, niin silloin se, ja jos meillä on alttiiden osuus on S, tässä kuvassa tämä S on siis alttiiden osuus, niin silloin S kertaa R0 on semmoisessa väestössä, jossa alttiita on S verran olemassa. Nyt jos esimerkiksi R0 olisi nyt vaikka
4 ja puolet vain olisi enää alttiita, niin silloin joka toinen niistä periaatteessa tartunnan saajista olisikin jo muuta kuin alttiita, joten silloin se olisi 1.5 × 4, eli 2 vaan olisi sitten sen jälkeen tämä alttiiden näiden jälkeläistartuntojen määrä siinä tilanteessa. No, jotta tämä epidemia kääntyisi laskuun, niin aina kunkin tartunnan saajien pitää tuottaa vähemmän kuin 1 jälkeläistä. Eli tämä on vähän niin kuin palataan siihen väestön kasvuun. Jos niin kuin syntyvyys on liian alhainen, niin silloin väestö vähenee. Tämä on niin kuin samanlainen ajatus tässä epidemiassa. Eli jos tämä S kertaa R nolla on pienempi kuin 1, niin silloin epidemia kääntyy. Ja tästä voi olla ratkaista, että mikä se kriittinen taso tälle S:llä, että milloin epidemia kääntyy, on S jaettuna 1/R0. No niin, nyt sitten voidaan katsoa, tämä kuva tässä on siis laskettu niin, että toi R0:ksi oli laitettu 2.5, kohan se nyt oli. Eli nyt kun 1/R0 on 0.4, se on se kriittinen taso nytten. Ja silloin kun se kriittinen taso alitetaan, tämä alttiiden määrä alittaa tämän kriittisen tason, siinä kohtaa epidemia kääntyy silloin laskuun. Ja toi kriittinen taso määräytyy siis siitä R0-lukemista. Eli jos mennään tämä epidemian kulku tältä vielä alusta alkaen, niin meillä siis on ensin on paljon alttiita, ja sitten ei ole vielä mitään, mutta sitten ilmaantuu väestöön infektoituneita, ja silloin epidemia tartunnan saajien määrä lähtee kasvuun, ja samalla alttiiden määrä lähtee pienenemään, koska he ovat jo kerenneet saada sen tartunnan. Siinä kohtaa, kun alttiiden määrä alittaa tuon kriittisen, niin siinä kohtaa sitten epidemia kääntyy ja lähtee laskuun. Näin. Tämä on tämmöinen asia. No sitten rajaamistoimi. Palataan sen verran vielä, tuossa oli rajaamistoimien mallintamisesta. Nyt ehkä tämmöisen havainnon tässä voi tehdä, että jos tämä kriittinen raja oli tässä 0.4, niin koska tässä ei ole mitään rajaamistoimia, niin tämä alttiiden määrä on jyrkässä laskussa tässä kohtaa, kun saavutetaan tämä kriittinen raja. Ja silloin se jatkaa kovasti laskuansa ja päädytään tänne aika matalalle tasolle tässä alttiiden määrässä lopullisesti, eli että infektioita on mennyt väestöön paljon. Nyt jarruttamalla tätä infektion kulkua, niin periaatteessa tämä mustan viiva ja sinisen viivan väli on niin kuin tämän epidemian kulun kannalta ylimääräistä tartunnan saaneiden joukkoa, ja sitä voidaan pyrkiä erilaisilla toimilla vähentämään. No niin, eli nyt miten näitä rajoitustoimia vaikutuksia mallinnetaan? Eli yksi tapa on siis tavoite on vähentää kontakteja ja siten tarttuvuuslukua. Esimerkiksi jos me tehdään tietynlainen rajaamistoimi, niin tietyn ikäisten tekemiä ja heihin kohdistuvia kontakteja vähennetään sitten X prosenttia riippuen sitten paljon, mikä se rajaamistoimi oli, ja sitten vastaavasti pienennetään näitä kontaktitaulukon arvoja. Katsotaan tässä välissä, mitä tässä nyt, tämä nyt on hyvin esimerkinomainen, siis meillä olisi nyt tässä 9 × 9, eli ikään kuin 10 vuoden ikäryhmissä laskettu tämä kontaktimatriisi vasemmalla, tai piirretty kontaktimatriisi vasemmalla. Ja sitten meillä olisi näitä vasemman yläkulman, tässä tapauksessa tarkoittaisi siis pienten lasten kontakteja vähennettäisiin rajusti. Ja tämä kuva on piirretty niin, että ajatellaan, että rajoitettaisiin 80%. No silloin me näitä arvoja täältä pienennetään ja saadaan uusi kontaktimatriisi, jossa näitä vasemman yläkulman arvoja on pienennetty. Ja nyt jos meillä tämmöinen rajaamistoimi tehtäisiin, niin silloin paljonko se R0 sitten niiden rajaamistoimien alla on, jos D olisi se nämä uudet kontaktit, niin D:n alla se R0 sitten saataisiin laskemalla näiden
alkuperäisestä R0:sta kerrottuna näiden uusien näiden kontaktimatriisien ominaisarvojen suhde. Siitä nähtäisiin paljonko se rajaamistoimi vaikuttaa siihen perustartuttavuuslukuun. Tässä on nyt sitten vielä eri R0-arvoilla, jos alttiita on R0, jos on laitettu 2.4, 3.4 tai 4.4, ihan noin esimerkinomaisesti, mitä tapahtuu tämmöisessä täysin homogeenisessa väestössä, nähdään näitä eri vaihtoehtoja. Kun R0:aa suurentaa, niin silloin nämä epidemiat nousee korkeammiksi ja vastaavasti nämä alttiiden määrät tippuu hyvinkin alas. Nämä nyt on tässä tälle esimerkinomaisesti tässä kohtaa, että jos tämmöisiä R0:ia olisi, niin tämmöinen olisi se epidemian esteetön kulku. Seuraavaksi on sitten tästä sairastavuuden tai taudin mallista. Siirrytään siis nyt, jotka ei ole alusta asti ollut mukana, niin pieni kertaus. Tässä on siis kaksi eri mallia. Me puhutaan kahdesta eri asiasta, jotka liittyy toisiinsa. Ensimmäinen on tartunnat, ja tähän asti on käsitelty niitä tartuntoja. Ja toinen asia on se tautiin sairastaminen. Osalle tartunnan saajista tulee vakava tauti. Ja nyt tässä seuraavaksi mietitään sitä, että miten laskettaisiin se tartunnasta tautiin, taudin saavien riskejä. No niin, tässä se on sanottu. Elikkä nyt, ja tässä nyt keskitytään siihen, että miten tätä arviointia on tehty epidemian alkuvaiheessa siinä kohtaa, kun ei ollut vielä Suomesta aineistoja saatavissa. No, lähtökohta on ollut se, että kaikki me tiedämme, että se epidemia, koronavirusepidemia alkoi siellä Wuhanin Hubein alueella, joten totta kai siinä silloin me on yritetty saada tiedot sieltä sairastumisesta Wuhanin ja Hubeinissa tapahtuneista keisseistä. Eli meillä on sairastumisista tieto Wuhanista ja Hubeista. Ja sitten toinen, mikä tarvitaan, on tartunnat. Ja nyt jos katsotaan ensin tätä kuvaa, se perusidea on siis se, että me haluttaisiin selvittää, että kun meillä on tartuntoja, niin mille osuudelle näistä tartunnan saajista tulee erilaisia tauteja, sairaalahoitoa, tehohoitoa, pahimmillaan kuolema. Niin. Tartunnat on arvioitu niin, että on sinne Wuhaniin simuloitu tartunnat käyttäen samanlaista mallia kuin mitä me käytämme Suomessa epidemian arviointiin. Tai mitä tulemme tässä vaiheessa, kun tämä on tehty, mitä tulisimme käyttämään Suomessa epidemian arviointiin. Ja nyt tällä tavalla, kun lasketaan, niin voidaan sitten katsoa täältä Wuhanista sairaistapaukset ja sitten nämä meidän simuloidat tartunnat. Ja tällaisella simuloinnilla saadaan sairauden riski tai taudin riski per tartunta lasketuksi. Nyt kun tässä nyt Hubein epidemiasta on paljon tietoa, mitä sieltä on. Mä ajattelin, että en lähde tätä niin kuin käymään läpi noin niin kuin systemaattisesti, vaan tässä on nyt vähän esimerkinomaisesti kerätty näitä aineistoja, jotka olette asiaa seurannut tarkemmin, niin olette varmaan jo näihin törmänneet. Tämä on tämä Kiinan CDC, eli niiden tartuntatauti tai tämän terveysviraston raportti tästä alkuvaiheessa, mikä oli. Siellä löytyy näitä osuuksia, että mikä osuus havaituista tapauksista on mietoja tai lieviä, vakavia tai kriittisiä. Sitten on tietoa ikäjakaumista, että minkä ikäisistä on löydetty tapauksia. Sitten on näitä kuolemariskejä per eri ikäryhmä. Ja sitten on käytetty Kiinan väestöjakaumaa myös sitten tietona, että minkälaista väestöä siellä Kiinassa on. Tämän tapaisista tiedoista on sitten kerätty sitä tautitietoa. No, mitä on niin kuin näitä yksityiskohtia hieman, että miten se Wuhanin tautitaakka on siirretty Suomeen? No, ensinnäkin yksityiskohtia, siis sairaudet on otettu lähes koko Hubein
Hubein alueen tapausmääristä, mutta väestönä on käytetty Wuhania. Eli tässä on ollut siinä mielessä varovaisuutta, että siellä Kiinassa oli tätä uuden vuoden viettoa esimerkiksi ja tämmöistä, että ne Hubeinkin tapauksessa ehkä on jossakin määrin peräisin sieltä Wuhanista ja tällä tavalla, että ei niin kuin aliarvioitaisi sitä sairauksien määrää, mikä jos me oltaisiin otettu pelkästään Wuhanin sairaudet. Eli on otettu Hubein sairaudet, mutta Wuhanin väestön. Ja sitten kun on sitä epidemiaa simuloitu siellä Wuhanissa, on käytetty kiinalaista kontaktistruktuuria siellä Kiinassa. Siitä on kanssa tämmöinen polymorph data ja muitakin kontaktistruktuuria olemassa. Sitten on käytetty tätä Kiinan Kiinan ikäjakaumaa. Ja sitten on otettu huomioon sitä R0:n pienentämistä rajaamistoimen mukana, kun siellä sitten helmikuun alusta tai tammikuun lopulta on alkanut rajaamistoimet. Tämmöisillä asioilla on otettu huomioon Wuhanin epidemian simulointi ja saatu sillä tavalla tartuntojen määrät. Ja sitten mitä asioita sieltä nyt on katsottu sieltä Wuhanista? On sairaalahoitoon joutuminen. Näitä sairauksistuksissa siis on sairaalahoitoon joutuminen, tehohoitoon joutuminen ja kuoleminen. Nyt tähän mä olen lisännyt tämmöisen huomautuksen, että tämä COVID-19-tapaus on vähän huono mittatikku johtuen erilaisista tässä testaamisen kohdentumisesta, mistä mainitsin myös siinä R0-estimoinnin yhteydessä. Sen takia sitä ei ole niinkään käytetty tässä niin kuin tautitaakan arvioimisessa. Ja nyt on vielä tärkeä asia, on tämä sairastuvuusmallin ja sitten tämän tartuntamallin yhteensopivuus. Eli nyt kun me tehdään, korostin jo äsken, että kun me simuloimme siellä Kiinassa sen epidemian, niin me käytämme samanlaista mallia myös Suomen epidemian simulointiin. Toki tietenkin suomalaisella väestöllä ja Suomen ikäjakaumalla ja niin poispäin. Mutta että tämän tartunta- ja sairausriskin arvion on oltava yhteensopiva sen käytetyn tartuntamallin kanssa. Ja yhdellä tartuntamallilla laskettu tautiriski ei välttämättä päde toiselle tartuntamallille. Tässä on nyt oikealla kuva, joka yrittää tätä asiaa, niin kuin, asiaa esittää. Jos meillä on tartuntamalli, joka tuottaa suhteellisen vähän tartuntoja, ja sitten meillä on se havaittu tautitaakka kuitenkin sama koko aika, kun se on se, mikä siellä on olemassa se tautitaakka. Ja on toinen tartuntatautimalli tai tartuntamalli, joka tuottaa paljon tartuntoja. Niin silloin tämä paljon tartuntoja tuottava malli antaa itse asiassa lievemmän tartunta, tauti per tartunta on lievempi todennäköisyys. Silloin tässä tartuntamallin kakkosessa, joka tuottaa paljon tartuntoja sinne väestöön. Tässä on paljon ollut julkisuudessa keskustelu esimerkiksi siitä Imperialin mallista ja siitä, kuinka se tuottaa paljon sairautta. Heillä itse asiassa lähtökohta on ollut, että se malli heillä on tuottanut aika vähän tartuntoja sinne Kiinaan ja sitten siitä on estimoitu aika korkea se sairastavuusosuudet. Ja sitten en tiedä sitten tarkemmin, mutta vähän semmoinen vaikutelma on, että sitä ehkä on huolimattomasti sitten käytetty tämmöisiin tartuntamalleihin, jotka tuottavat paljon tartuntoja ja sitten käytetty tätä vakavampaa sairastumisosuutta, että siinä tämmöinen voi johtaa niin kuin näihin havaittuihin arviointieroihin, mitä eri ryhmät ovat tehneet. Mutta siis periaatteessa näin, että jos meillä on suuri määrä tartuntoja, silloin ja meillä on tietty määrä niitä havaittua, taudille tulee alhaisemmaksi per tartunta. Jos meillä on alhainen määrä tartuntoja, silloin meillä tulee korkea riski taudille. Ja Tuija on seuraavaksi. Mä kertaan nyt vielä tässä, että minkälaisia havaittuja asioita.
on hyvin paljon. Ja sitten vain pieni osa niistä päätyy sitten sairaalahoitoon. Ja sairaalahoitoon joutuu noin 10 vuorokautta tartunnasta. Ja nämä alun pitäen me otettiin Kiinasta, mutta nyt me on pystytty niitä tosi hyvin jo eurooppalaisilla aineistolla tarkentamaan. Esimerkiksi Ruotsista on löytynyt hyvää dataa näistä ja oikeastaan hyvin monesta Euroopan maasta. No, sairaalahoidon kesto vuodeosastolla, jos joutuu vuodeosastolle vain, niin se on meillä mallissa noin 8 vuorokautta. Mä totean heti, että nämä on käsitellään jakaumina ja se tarkoittaa sitä, että osalle, kun tämä malli pyörii, niin osalle tulee pidemmät ja osalle vähän lyhimmät. Ja näissä yleisesti on sellaista häntää tuonne oikealle, että osalla voi olla hyvinkin pitkiä sairaalahoitoja ja se silti vielä niin kuin käyttäytyy oikein tässä mallissa. Tehohoitoon päätyy sairaalan potilaista noin 30%. Tätä itse asiassa tällä hetkellä tarkennetaan vielä tästä Suomen aineistosta paremmin. Tehohoitoon joudutaan oikeastaan tasan 2 viikkoa tartunnasta. Tätä pystyttiin esimerkiksi hyvällä ruotsalaisaineistolla tarkentamaan. Ja sitten tehohoidon kesto on sillä tavalla, että sillä teho-osastolla meillä tällä hetkellä tässä mallissa ollaan 12 vuorokautta keskimäärin siis. Ja siihen liittyy sitten aina tuommoinen 8 vuorokauden jakso myös vuodeosastolla. Nämä on tärkeitä siinä, että me pystytään, kuten sanottu, ensin näistä tartunnoista keskustellaan, sitten riskistä joutua sairaalaan esimerkiksi tai teholle ja sen jälkeen, kuinka kauan siellä vietetään, niin näistä me saadaan sitten ennusteita siitä, paljonko Suomessa tehohoitopaikkoja tiettyyn aikaan tarvii olla, kun tätä epidemiaa tässä eletään. Tartunnan saaneista kuolee, meillä oli aluksi sieltä Kiinasta pohjautuen aika paljon tuo 0,1%, ja nyt me ollaan viime aikoina tässä mallissa ollut tuo 0,2, kun sitä vähän kalibroitiin, mutta se kyllä yliestimoi tällä hetkellä aika lailla kuolemia Suomessa, että vanhukset, jotka pääasiassa tähän tautiin menehtyy, niin he ovat olleet aika hyvin suojassa ja meidän malli tuottaa tällä hetkellä kyllä liikaa kuolemia, täytyy sanoa. No sitten viive tartunnasta kuolemaan, meillä on 18 vuorokautta ja sekin on keskiarvo ja sekin tulee ihan näistä aineistoista, mitä tällä hetkellä on kertynyt. Kari jatkaa tästä. Eli nyt sitten lopuksi käydään hieman läpi tätä Suomen epidemian alkuvaiheen ennusteen tekemistä ja sen tuloksia. Tässä on, nyt se näkyy siellä jo. Tässä on 4 kuvaa, jossa on ennustettu koronaepidemiaa Suomessa, jos mitään rajaamistoimia ei olisi tehty. Ja tässä on nyt oletettu tuon edellisen taulukon mukaisia lukemia, silloin kun puhutaan sairastavuudesta ja samoin sitten kun puhutaan tartunnan leviämisestä, niin siinä ehkä siinä on samoin ne parametrit, joita tästä aikaisemmin oli puhetta. Lisäksi se R0 on tässä ollut 2,4. Tässä ensimmäisessä kuvassa täällä vasemmalla ylhäällä on tämä niin sanottu epidemiakäyrä. Se kuvaa ne käyrät, tämä musta paksu katkoviiva täällä on koko väestö. Ja tässä on katkaistu näillä pystykatkoviivoilla 95% tästä koko epidemian aikaisesta tapausmäärästä niin, että 95% tapauksia sattuisi tällä noin 90 päivän välillä. Ja tämä musta katkoviiva kuvaa sitä uusien tapausten määrää prosentteina väestöstä siinä nimenomaisena päivänä, joka täällä vaaka-akselilla on. Nämä päivät täällä ei kuvaa mitään tarkkaa kalenteripäivämäärää. Nimenomaan siellä epidemian alussa, joka on aika satunnainen ilmiö, on vaikea sanoa, että missä kohtaa mennään. Vasta kun se epidemia on lähtenyt käyntiin, niin pystytään ikään kuin kohdentamaan tämmöinen ennuste paremmin, jotenka näihin päivälukuihin ei kannata tässä kohtaa erityisesti tuijottaa. Se, mikä täältä saadaan, on tämä kestoarvio ja sitten tämä epidemian
ikään kuin muoto. Tässä on eri ikäluokissa, 10-vuotisissa ikäluokissa tehty. Nähdään, että eri ikäluokissa ne epidemiat on vähän ikään kuin eri kokoisia ja eri muotoisiakin. Ja se näkyy sitten vielä paremmin tästä oikean puolen kuvasta, jossa esitetään näitä ilmaantuvuusosuuksia. Siellä lukee nyt englanniksi attack rate, mutta se on suomeksi ilmaantuvuusosuus, eli se osuus väestöstä, joka tämmöisen luonnontilaisen epidemian aikana ehtisi kohdata tämän viruksen ennen kuin se sitten epidemia kuolee pois. Ja väestötasolla tästä tämä musta katkovio näyttää, että se on olisi noin 70%. Eri ikäluokkien välillä on suuria eroja ja johtuen nyt tästä kontaktien määrästä ja intensiteetistä tällaisessa mallissa, niin nuoremmissa ikäluokissa nämä olisi korkeampia nämä ilmaantuvuusosuudet kuin sitten vanhemmissa ikäluokissa. Tämä taso, minne tämä asettuu, oikeastaan riippuisi vain tällaisessa mallissa siitä R0-tasosta. Vähän niin kuin Simo-Pekka tuossa jo selitti. Ja tässä mallissa nyt käyttiin sitä 2,4. Sitten kun mennään siihen sairastavuusmalliin, niin tässä on se kaikkein ehkä tärkein tämmöinen vaste tai seuraamus, mitä tässä on laskettu. Kuinka paljon näistä uusista tapauksista syntyisi tehohoitoa vaativia sairaalajaksoja, mikä olisi tehohoidon tarve. Ja tässä on esitetty nyt ikään kuin kunakin epidemian päivänä tehohoidossa olevien ennustettu lukumäärä tai sellaisten yksilöiden lukumäärä, jotka tarvitsisivat tehohoitoa. Ja nyt täällä nähdään, että tässä luonnontilaisessa epidemiassa se olisi maksimissaan 1400, mikä on huima lukema. Ja tästä nähdään myös se, että täällä on nämä vanhemmat ikäluokat, että vaikka heidän heillä tämä ilmaantuvuus olisi pienempi kuin nuoremmilla, niin kuitenkin heidän osuutensa näistä sairaalahoidoista, nimenomaan tehohoidoista, olisi suuri tämän iänmukaisen sairastavuusriskin ja tehohoidon riskin takia. Tästä ei ollut paljon tuossa äsken puhetta, mutta nämä kaikki tartuntaan liittyvät riskit ovat ikäriippuvaisia ja niissä on nimenomaan sairaalahoidon kohdalla tämmöinen voimakas nouseva ikätrendi. No silloin 25.3. THL julkaisi tämän ennusteensa sairaan ja tehohoidon kuormituksesta, jos epidemia etenisi yhdessä aallossa. Tässä vaiheessa oli jo selvää, että meillä oli rajattu epidemian kulkua erilaisilla toimenpiteillä ja ihmisten käyttäytymisen muutoksilla. Joten silloin oletimme, että tämä R0 olisi kolmanneksen pienempi kuin tuo 2,4. Silloin kun puhutaan sairaudesta, niin siitä syystä, mitä Simo-Pekka äsken selitti, niin tässä on oikeastaan melkein oleellisempaa tämä kolmanneksen pienempi kuin siinä perustilassaan, että koska arvioimme tämän sairastavuuden tartuntaa kohden lasketun riskin nimenomaan sieltä Wuhanin epidemiasta olettamalla tämän R0:n 2,4, niin silloin tässä ennusteessa käytämme samaa, jolloin nämä per tartuntariskit ovat samalla tavalla ikään kuin tulkittavissa. Jos olisimme käyttäneet isompaa R0:a siellä, niin olisimme saaneet pienemmät per tartuntariskit, mutta kuitenkin yhtä suuren ennusteen. Siinä mielessä nämä ennusteet on jollakin tavalla epäherkkiä tälle oletukselle, silloin kun puhutaan nimenomaan sairastumisesta ja sairaalahoidon tarpeesta. Tässä vaiheessa vielä aletettiin, että vuodeosaston hoito olisi se 8 päivää ja tehohoito sitten 8+8 päivää. Tätä on vähän nyt sitten myöhemmin tarkennettu. Ennustesuureina oli nuo äskeiset epidemian koko. Se tarkoittaa juuri sitä osuutta väestöstä, joka tämän viruksen ehtisi epidemian aikana kohdata. Ja sitten sairaanhoidon ja tehohoidon kokonaistarve ja nimenomaan sitten myöskin tehohoidossa olevien päiväkohtainen maksimimäärä. Ja tässä on nyt tämä tartuntoja koskeva ennustekuva, joka vastaa sitä noin kuukauden takaista ennustetta. Tässä jälleen tämä musta katkoviiva on väestötasolla tämä uusien tapausten osuus väestöstä kunakin päivänä. Ja nyt tämä epidemian kesto tällä R0:lla 1,6 olisi 162 päivää, jona aikana suurin osa
tartunnoista sattuisi, ja väestötasolla se johtaisi sitten noin 40% ilmaantuvuusosuuteen. Ja sitten kun tämä käännetään sen sairastavuusmallin antamiksi ennusteiksi, niin siitä syntyi tämä kuva, jossa tämä sininen käyrä on itse asiassa vuodeosastolla olevien lukumäärä ja sitten sen päälle vielä tehohoidossa olevien potilaiden lukumäärä. Ja jälleen täytyy sanoa, että nämä viikot täällä eivät vastaa mitään alun pitäen mitään konkreettista päivämäärää, vaan ne täytyy siinä epidemian alkuvaiheessa sitten sovittaa ja kohdentaa siihen epidemian alkuvaiheeseen. Tässä ennusteessa siis saatiin tällainen arvio, että potilaita yhteensä kertyisi, tai sairaalassa hoidettavia potilaita kertyisi runsaat 11 000, ja tehohoitoa tarvitsisi epidemian aikana 3600 yksilöä. No sitten tässä on HUS-alueelta lainattu kuva, jossa he olivat verranneet tätä THL:n ennustetta toteutuneeseen sairaalassa olijoiden lukumäärään. Tämä alempi käyrä tässä vastaa nyt tuota HUS-alueelle skaalattua ennustetta. Ja sitten tämä oranssi tässä on se toteutunut. Ja tuolla epidemian alkuvaiheessa malli osui kohtuullisen oikeaan, ainakin tämän arvion mukaan. Nyt emme enää ole tuolla käyrällä kuitenkaan. Tässä on kuvaa nyt erikoissairaanhoidon vastuualueet, näitä nämä viisi niin kuin yliopistosairaalaa vastaavaa aluetta. Tämä HYKS-ERVA on vähän isompi kuin tuo HUS. Ja tässä ne on esitetty nyt skaalattuna miljoonaa henkilöä kohden nimenomaan tehohoidossa olevien lukumäärä. Ja tästä nyt nähdään, että tässä jo noin kahden viikon aikana nämä on ollut muualla laskussa ja täälläkin kohtuullisen tasaista tämä. Ja sitten kun näitä aineistoja ja vastaavasti sitten oikeastaan tehohoitoon tulevien lukumäärää per päivä, sitten sairaalaan COVIDin takia tai tämän koronaviruksen takia tulevien päiväkohtaisia lukumääriä on käytetty. Ja otetaan huomioon nämä viivejakaumat, jotka siihen sairaalan tulemiseen on siinä tartunnasta, niin on voitu sitten arvioida, että mikä se alla oleva epidemian tila on. Eli nyt ollaan siirtymässä sellaiseen, tai on siirrytty sellaiseen tilanteeseen, jossa voidaan suomalaisista aineistoista oppia sitä, että missä vaiheessa epidemia on ollut. Tässä on vielä näitä tietolähteitä, ja nyt sitten on pikkuhiljaa päästy käyttämään. Tartuntatautirekisteristä saadaan nämä havaitut tapaukset, mutta vähän siitä syystä, mitä Simo-Pekka tuossa kertoi, niin niitä ei juuri ole tässä mallin ikään kuin kalibroinnissa ja mallin oppimisessa käytetty sen takia, että juuri tämä testaamisen kohdentuminen, kenestä ne otetaan ja milläkin kriteereillä ei aina ole. Ja siellä on vain ne positiiviset tapaukset tiedossa, niin se on silloin aika, ei ole, se on semmoinen indikaatio kyllä, mutta sitä on hankala käyttää täsmällisenä tietona. Sitten tartuntatautirekisteristä saadaan nyt, tämä on myös lisätieto, tämmöinen sairaalahoidon alku, tämä ilmaantuvuustieto, kuinka paljon uusia tapauksia päivässä saadaan, on tärkeä ja semmoinen ikään kuin helposti ja hyvin ja harhattomasti tavallaan käytettävissä oleva tieto siitä alla olevan infektion ja epidemian kulusta. Ja sitten tehohoidon osalta, niin myöskin tässä on nyt saatu tämä tehohoidon alku ikään kuin tämmöisessä reaaliaikaisena tai suurin piirtein reaaliaikaisena tietona tämän mallinnusryhmän käyttöön. Sitten myöhemmin poistoilmoituksesta saadaan myöskin nämä tehohoidon ja sairaalahoidon jaksot, jolloin sitten päästään paremmin analysoimaan sitä ikään kuin hoitokäytännön toteutumista ja niitä aikamääriä. Tässäkin vaiheessa aletaan jo olla. Toistaiseksi kaikkein tärkeimmät tietolähteet on tulleet vielä tästä HUS-alueelta. Osin sen takia, että epidemia täällä on ollut pidemmällä, mutta myös sen takia, että täältä olemme saaneet suoraan HUS-alueelta
tiedot näistä ilmaantuvuuksista, mutta nyt jatkossa nämä tietolähteet ovat käytössä myös koko Suomen alueelta. Eli missä ollaan nyt tässä epidemiassa? Kontaktien vähentäminen ja tartunnan riskin vähentäminen, eli tämä etäisyyden ottaminen vähän, ovat selkeästi saaneet tämän epidemian kasvun pysähtymään. Eli tämä tartuttavuusluku on lähellä ykköstä tai jopa alle ykkösen. Ja tämmöinen käsite on myös olemassa kuin tämmöinen efektiivinen tartuttavuusluku. Se sitten ottaa vielä siihen lisäksi huomioon väestöön jo mahdollisesti kertyneen laumasuojan. Se on silloin sitten vielä aina vähän pienempi kuin tuo tartuttavuusluku ehkä jo tässä vaiheessa. Ja tässä on nyt kaksi eri estimaattia tai arvioita siitä. Tässä on 14 päivä, tässä on 17 päivä tehty HUS-alueen aineistojen perusteella. Siitä nyt nähdään, että se estimaatti on suurin piirtein siellä tämä efektiivinen R0 siellä 0,8-0,9 tienoilla, ja se on sitten vielä tarkentunut tässä. Nämä ovat vielä tässä vaiheessa niin jollakin tavalla herkkiä aina sille aineiston kertymiselle ja uudelle tiedolle, koska epidemia on ollut tältä osin kohtuullisen pieni. Tässä on vielä tuosta äskeisestä mallista nyt vaan esimerkkinä tällainen kuva, jossa nämä siniset pallot on tehohoidon ilmaantuvuustietoja, ja sitten nämä vihreät pallot on HUS-alueelta yhä sairaalahoidon ilmaantuvuus, eli uusia potilaita päivässä. Ja nämä on nyt logaritmisella asteikolla, täällä on 1, 10 ja 100. Ja nämä pallot on niitä havaintoja, ja sitten nämä viuhkat tässä on tämän mallin sovituksia ja kuvaavat sitä, että kuinka hyvin se on sitten osunut näihin oikeasti havaittuihin tapauksiin. Eli nyt meillä alkaa olla käytössä tämmöisiä oppivia malleja, joissa pystytään sitten ilmaantuvuustietojen perusteella arvioimaan sitä epidemian tilaa, ja sillä tavalla emme ole enää sen aikaisemman vaiheen ikään kuin kirjallisuustietoihin perustuvan mallin varassa. Ja tämä on oikeastaan viimeinen kuva tässä ennen kysymyksiä, tai viimeinen sivu, mitä parhaillaan tehdään. Tosiaan on otettu käyttöön tämmöinen oppiva Bayes-malli, ja silloin näistä sairaala- ja tehohoidon päivittäisistä tapausmääristä voidaan arvioida tämän tartuttavuusluvun, ja siitä pitäisi olla efektiivisen tartuttavuusluvun arvoja, sairaalahoitoa vaativan sairastumisen iänmukaista riskiä, eli näitäkin voidaan alkaa nyt sitten paremmin arvioida omista aineistoista sekä sitten tätä sairaalahoidon ja tehohoidon kestoa. Ja tältä osin voidaan sitten paremmin jatkossa ennustaa epidemian tulevaa kulkua sekä mahdollisesti erilaisten rajaamistoimien tarvetta ja vaikuttavuutta. Ja yksi asia, mikä tästä ehkä puuttuu, niin tämä THL:n tekemä satunnaistettu serologinen tutkimus alkaa tuottaa tietoa ensi tai seuraavalla viikolla toivottavasti, ja silloin me saamme myöskin tämän mallin, epidemiamallin ikään kuin kohdennettua vielä paremmin, kun tiedämme, että missä kohtaa tartunta missäkin päin Suomea, tai sanotaan, että epidemia missäkin päin Suomea on ollut. Okei, ja nyt me otetaan ilmeisesti kysymyksiä. Mä laitan tuon tuonne vaikkapa noin. Tänne on tullut aika paljon kysymyksiä, ja toi Otto Helve, hän täällä meillä on niitä vähän moderoinut, ja me esitetään tässä nyt vastauksia, pohditaan joihinkin niistä, ja sitten lopuista tosiaan, niin kuin sanottu, niin voitaisiin tehdä niitä usein kysyttyjä kysymyksiä sinne verkkosivuille. Ja ensimmäisenä on tämmöinen kysymys, mihin Simo vaikka tai Kari voisi vastata, että mitkä on ne oleellisimmat erot näissä eri mallinnusryhmissä, joiden tuloksia nyt on voitu lukea erilaisista lehdistä ja kuultu TV:stäkin. Okei, no jos mä ensin tässä sanon jotain. Jos ajatellaan
sitä tartunnan leviämismallia, niin on kaikki tai ainakin suurin osa perustunut kohtuullisen samanlaiseen rakenteeseen, tähän SEIR-malliin. Ja jonkun verran me ollaan sitä myös kokeiltu esimerkiksi just tähän Imperial Collegein malliin sillä tavalla, että jos me käytämme heidän malliasetuksiansa meidän mallissa, niin saamme yhtä suuren epidemian, eli siltä osin se on aivan kuin sama. Silloin se ero on nimenomaan siinä sairastavuuden mallissa, ja siinä se Simo-Pekka selitti tuossa äsken hyvin, että mistä se ero saattaa johtua. Ja sitten jonkun verran on eroja siinä, että mitenkä se tämmöinen SEIR-malli on rakennettu, että onko se tämmöinen, niin kuin sanoin, nestevirtausmalli, tämmöinen differentiaaliyhtälön malli, vai onko siinä enemmän sitten jonkinlaista satunnaisuutta, mutta isossa kuvassa, niin jos ajatellaan isoa ennustekuvaa, niin näillä tuskin on suurta merkitystä. Joissain maissa käytetään, on voitu käyttää ymmärtääkseni tällaista ikään kuin niin sanottu metapopulaatiomallia, missä on ikään kuin väestö tai paikallista mallia, sillä sanotaan näin, että spatiaalista mallia, jossa eri alueet mallinnetaan ikään kuin erikseen ja sitten yhdessä toisinsa linkitettynä. Tämän tyyppistä saattaa jossain muualla kyllä olla. Sitten taas esimerkiksi olen ymmärtänyt, ja tässä joku voi mua korjata, niin että tämä Ruotsin, nimenomaan sitten tämä virallinen analyysi ei ole perustunut mihinkään varsinaiseen tartuntatautimalliin edes. Eli se, tämmöisiä eroja ainakin heti tulee mieleen. Simo-Pekka voi ehkä täydentää. Okei, no tässä oli ilmeisesti meidän tämä vastaus. Sitten kysytään Polymod-mallista, että mikä se on ja kerro uudesta. No, joo. No siis tämä Polymod-tutkimus tehtiin tuossa noin 15 vuotta sitten. Se oli 7 tai 8 Euroopan maan yhteinen tämmöinen EU-rahoitteinen projekti, ja siinä kysyttiin yhteensä noin 10 000 eurooppalaiselta. Suomesta siihen osallistui noin 1 000 ihmistä. Kyselylomakkeella yhden päivän, satunnaisesti arvotun päivän aikana tehtyjä henkilökontakteja. Ja siitä sitten syntyi Suomen osalta tuommoinen kontaktimatriisi, mitä Simo-Pekka näytti. Se on yksi tulos siitä. Näissä kontaktimatriiseissa tärkeintä on ollut oikeastaan niiden ikäluokkien suhteelliset erot niissä kontaktien määrissä. Voimme ajatella aina, että se absoluuttinen taso ei ole niin tärkeä, koska se kuitenkin joudutaan sitten skaalaamaan tartuttavaksi kontakteiksi sillä tavalla, kuin Simo-Pekka kertoi. Ja näissä tosiaan oli kyllä sinänsä kiinnostavia eroja näissä absoluuttisissakin tasoissa eri maiden välillä. Siellä italialaisilla oli 2 kertaa enemmän raportoituja kontakteja kuin suomalaisilla. Suomalaiset ja saksalaiset olivat ne kaikkein niin kuin vähiten toisiansa tapailevat. Tämä on semmoinen artikkeli, joka on julkaistu, ja se on ihan netistä saatavissa. Se on Mossong nimellä siellä. Ja löytyy varmaan tuolla Polymod-nimelläkin. Ja voidaan tästä laittaa lisää tietoa nyt verkkoon. Nyt Suomessa tehdään myös tästä päivästä lähtien uusi tämmöinen kontaktitutkimus, jossa kysytään jälleen 1 000 suomalaiselta samoja tietoja nyt, ja sitten voimme päästä vertaamaan niitä näihin aikaisempiin. Saamme vähän empiiristä tietoa siitä, että miten tämän poikkeustilan aikana kontaktien määrä nimenomaan on muuttunut. Seuraava kysymys, mitä on esitetty. Tuolla oli kysymys siitä, että mitä nämä vasta-ainetestit merkitsevät mallintamisen kannalta. Ja nyt nämä vasta-ainetestit, niiden avulla saadaan tietoa siitä, että kuinka monta tai mikä osuus väestöstä on kohdannut sen tartunnan jo aikaisemmin ja muodostanut sen vastustuskykyä sitä tautia vastaan. Eli nyt tässä on puhuttu koko aika tästä SEIR-mallista, eli alttiit, infektoituneet, tartuttavat ja R niin kuin removed, niin se vasta-ainetestin avulla saadaan arviota tai sitä saadaan mitattua
tutkittua tätä R-tilaa nimenomaan, että ketkä on siinä lopputilassa R. Siinä täytyy ottaa tietenkin huomioon sitten se, että se vasta-ainetaso, mitattava vasta-ainetaso kehittyy jollakin tavalla hitaammin kuin mitä sitten mallissa välttämättä siirtyminen R-tilaan tapahtuu, että itse asiassa siinä pikkusen tuossa esityksessä on oiottu siinä mielessä, että meillä on tavallaan se R-tila voidaan jakaa vielä kahteen eri R-tilaan niin, että sen on ensin tämmöinen R-tila, missä ei vasta-aine näy, ja sitten on myöhäisempi R-tila vielä, missä, mikä olisi vasta-aineellakin jo havaittavissa oleva tila. Ja sen vasta-ainetestit on sikäli tärkeitä, että niiden avulla saadaan nyt sitten tästä infektioiden tai tartuntojen määrästä niin kuin tämmöistä oikein dataa, että muuten tartuntojen määrät on epäsuorasti vain näiden sairaalan ilmaantuvuuksien takana, että suoraan sitä tartuntojen määrää väestössä ei oikein saa muulla tavalla selville kuin se katsomalla näitä vasta-ainetestejä. Voisi tietysti ajatella, että ihan näitä virustestejäkin käytettäisiin siihen, mutta virustestien se ongelma on se, että koska se positiivisuus niissä pysyy niin vähän aikaa, niin että jos haluaisi väestötasolla noin ihan satunnaisesti testata väestöä virustestillä, niin siinä otoskoot joutuisi olemaan valtavan paljon suurempia. Ja sitten yksi kysymys tässä oli myös tästä, tuleeko meiltä tieteellisiä julkaisuja, niin sanoisin, että toivottavasti. Olemme niitä kovasti jo kirjoittelemassa, mutta vielä ei ole yhtään summittoituna. Sitten oli tullut yksi kysymys vielä tästä kuolleisuudesta. Eli siinä mallissa kuolleisuuden riski on hyvin, hyvin ikäriippuva. Et se on käytännössä niin kuin lähestulkoon nolla tietenkin siellä nuorissa ikäryhmissä ja sitten hyvin hitaasti nousee ja on kaikkein suurin tietenkin siellä vanhemmissa ikäryhmissä. Mutta tosiaan se, mitä me ennustamme, niin siinä ei ole tarpeeksi nyt otettu huomioon sitä, miten paljon vanhukset oikeastaan ovat olleet suojassa. Että tämä polymatriisi, mikä kuvaa tilannetta ennen ja sitten nämä kontaktirajoitukset, niin ne ei ole nyt sitten ihan kuitenkaan pystyneet kuvaamaan sitä todellista. Ja sen takia meillä tosiaan ehkä se kuolemariski on nyt vieläkin siinä hiukan liian, tällä hetkellä liian suuri ja sitä saatetaan sitä sitten pienentää. Ja vielä oli Karilla kysymys. Tähän liittyen oli kysytty myös, että miten tähän malliin ja ennusteiden tekemiseen vaikuttaa mahdolliset nämä aineistoista puuttuvat tai tiedoista puuttuvat kuolemantapaukset. No, ne eivät siihen juuri vaikuta, koska se pääasiallinen tiedonlähde on nyt sairaalahoitojen alku ja tehohoitojen alku. Ja tosiaan ei niinkään kuoleman tapaukset tai niiden kertyminen. Ne on sitten myöskin tästä Tuijan mainitsemasta syystä olleet yliarvioita muutenkin siinä alkuperäisessä ennustemallissa. Nyt kun siirrytään oppivaan malliin, niin tosiaan niitä ei siinä tietolähteenä niinkään käytetä. Ja niihin liittyy vielä enemmän sitten tämmöistä, on sitten liittynyt tämmöistä klusteroitumista, ryvästymistä ehkä, että siinäkin mielessä ne eivät tätä tämmöistä perusmallia niin hyvin vastaa. No, sitten on tullut paljon kysymyksiä siitä, että miten näitä aineistoja, mitä tässä lueteltiin, niin näitä kotimaisia rekisteriaineistoja, että miten niitä saisi ja niitä tietoja saisi käyttöönsä. Nämä rekisterit on tosiaan ihan hirmu tärkeitä ja ne on suoraan verrannollisia niiden laatu siihen, kuinka hyvin niitä täytetään siellä missä näitä sairastuneita tavataan. Ja se on tosi hienoa, että nämä rekisterit toimii niin hyvin. Kaikki THL:ssä kerätyt rekisterit, niin kaikista on mahdollisuus saada omiin tutkimuksiin näitä tietoja. Lisätietoja siitä, miten haetaan lupaa saada rekisteriaineistoja, niin löytyy tuolta meidän verkkosivuilta. Ja siellä monesti vaaditaan jonkinlainen tutkimussuunnitelma, mihin aikoo näitä tietoja käyttää ja niin edelleen, mutta kaikki on sieltä kyllä ihan saatavissa, ne on yhteistä omaisuutta. No nyt me lopetetaan tämä webinaari tähän. Toivottavasti te olette jaksaneet kuunnella tämän meidän pitkän
ehkä pitkäpiimäisetkin selitykset, mutta tosiaan tässä oli tämä kaikki tällä kertaa ja kiitos seuranneille.